Se tietysti on. No se tietysti on. Se tietysti on. Aristokaatti. Jos tulehan tänne, ettet vaan taas unohtanut jotain kultaseni. Oikein hyvä kultaseni, oikein hienoa. Mari, kultaseni Mari, lopeta se. Hienot naiset eivät tee noin. Ja Berlioz, tuollainen käytös ei ole sopivaa hienolle herralle. Berlioz, ole kiltisti. Aristokatit eivät harjoittele puremista ja raapimista sen sellaista. Sehän on kamalaa. Pitää jo. On aika keskittyä opiskelemaan. Haluattehan kasvaa hienoiksi naisiksi ja herroiksi. Tuluus, menehän harjoittelemaan maalausta. Hyvää iltaa, Monsieur Roquefort. Maistakaa tekin, Monsieur Roquefort. Oi! Oi, missä olen? En olekaan kotona. Lapset, missä olette? Vastatkaa! Berlioz, Tuluus, Marie, missä olette? Marie, kultaseni, oletko kunnossa? Kalajuutta paistetaan, taikka suoraa järvestä vatsaan, vaan on Abraham the Lazy, Giuseppe Casey, Thomas O'Malley. Mä olen katti vai mä synnyin kulkemaan, kierrän maailman. Osaan pölyt karistaa, ruohomatoltain. Kuljen kujat kaupungin, suosion saan mä aina. Yeah! Ken aina mä piireistä parhaimpiin, ja jos joku mun liveihin, mä oon! Ei, ei, menkää takaisin, typykät, kyllä mä pärjään. Menkää pois, mä yritän päästä rantaan. Haluan tehdä sitä! Hyvälty. Hänet on marinoitu siinä. Tiedäks mitä? Se on kiva toi Valdo. Olen hieno nainen, siksi. Näytän, olenko hieno vai en. Au, tuo sattui. Äiti, äiti! Naiset eivät aloita riitaa, vaan lopettavat sen. Ihminenhan käy leikkiten, kun saa tänen kulkemaan selän aikansa. Skaalat kun vain opit, pääset laulamaan. Olen täällä, äiti. Äiti! Hän oli täällä koko ajan. Kuuntele. Oh, se olisi ihanaa. Äiti, onko minullakin sellaiset säteilevät safiirisilmät myös? Äiti! Ai, mistä on kyse? Oh, renkki, tinkki, tinkki. Katti tahtoo olla jokainen. Kun rytmi meidän kattien, se käy keinuen. Miksi sinä aina ensin? Tuskin olet. Näytä sille, Berlioz, näytä! Tytöt ovat aina epäreiluja. Mutta vastaan voi tulla kova kujakatti. Hei! Mitä te oikein huutelette, ha? Mä en sellaista hassua unta. Edgar oli siinä. Ja me kaikki kiepuimme ja pompimme. Sammakko! Oh, se ei ollutkaan unta. Edgar teki tämän meille. Miten meille nyt käy? Voi pojat! Kujakatti! Minäkin olen kova kujakisa. Yeah. Siksi, kun minä harjoittelen koko ajan. Minä näytän sille! Kutsu meitä retkuiksi! Voi jukra! Katsokaa tuota siltaa! Tulkaa leikkitään junaa! Mario, perävaunu! Mennään takaisin sänkyyn. Kiitos, Frufru, kun sä ratsastaa selässäsi. Näinkö, äiti? Tappele reilusti, Mari! No, hän aloitti sen. Harjoittelemme vain puremista ja raapimista. Kunhan muistan harjoitella päivittäin. Kehityksen huiman näen silmissäin. Domi somi, helppoa se on. Skaalat kun vain opit, taidat soitannon. Äiti! Äiti! Se on päivän äiti. Olen ihan kylmä ja märkä. Äiti? Äiti? Äiti! Miksi sinä
varmasti ainakin 1000. Kissat! Kissat perivät ensin, joinaa kissojen jälkeen, ja minä vasta kun... Se on väärin! Siis kun nehän elää 12 vuotta, en minä jaksa, ja jokaisella on 9 elämää. 4 × 12 × 4, ei niin paljon, kuitenkin pidempään kuin minä elän. Olen mennyt. En tosiaankaan. Ne ovat mennyttä. Keksin keinon. On 1 000 000 hyvää syytä. Kaikki seteleitä. 1 000 000. Voi nuos kattini, terve nyt vaan. La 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 la, saa 1 000 000. Voi Edgar senkin kettu. Ups. Jestas, meinasi nuolasta itseni tipahduksiin. Hassusti mä sanoin, nuolaista tipahtaa. Olette menossa Timbuktuun! Sen vannon ja varmasti! Iltaa, herttuatar! Hei, pennut! Jokin tuoksu oikein hyvältä. Mikä onkaan tuo tuoksu? Kyllä! Tai siis en tahtoisi häiritä, mutta... Minulla sattuu olemaan keksi mukanani. Oh, kiitos! Saatanpa maistaa! Oikein hyvää. Onnitteluni kokille. Vielä keksi toiselle jalalle. Tulen ihan kohta. Se oli siis maistuvaa. Kervaa. Edgar. Herttuata, pennut, poissa. Sehän on kamalaa. Missä? Miksi? Voi sentään. Mitä tahansa voi tapahtua tällaisena yönä. Voi jäädä tulvan alle. Abigail! Amelia! Minun suosikki hallohen! Tytöt! Se oli häväistys. Te ette usko, mitä melkein tekivät vanhalle vallusherälle. Tässä, katsoka! Kokonainen jyvä hanhi a la Provençal. Pähkinöillä täytetty ja sivelty valkoviinillä. Eipäs kuiskita seurassaan. No, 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 tytöt, tytöt. Eipäs hyssytellä valmusetä. Herätätte vielä koko korttelin. Vopiina! Kortteli! Auki, tauki, tyttelit. Ei ole hanhea, hikkaa katsominen. Tahto on huomioon! Kaikki päästöt! Voi pojat, kaverit, vauhtia peliin! Shanghai, Hong Kong, Ekfo, Yang! Tunnen rytmin, soitan tän! Kiva rytmi! Kaupos vaan! Tuohan sälli on kallion mälli! Ui kiimeihin jäbä! Kuin myöskin meitä. Saat liikaa. Hei, tääkin sun tietää, mistä on kyse. No, pikkuleidi, annas kun mä näytän. Natti tahto olla jokainen, kun rytmi meidän käteen. Se käy keinoen. Aivan tautinen blyna, korva kuulon voi. Kätti svengen tai lukuta pikkuinen, puhalla! Hetkinen, näin Felixin, tää torvi sävelmällään ihastuu. Mitäs tollanen siima häntä meidän kujalle käy? Missä? Sehän on mieletöntä, crazy! Hetkinen, jatkaa puu asiaa! Mari, kultaseni, sinusta tulee yhtä kaunis kuin äitisi, herttuatar. Varovasti, Toulouse. Taidat häiritä Edgaria. Kiitos, Edgar. Oh, totta kai, frufru. Melkein unohdin. Ja höpsistä, Edgar. Älä hössä. Tänne päin, herttua. Pennut, tulkaa. Ai niin, ja Edgar, odotan asianajajani George Hadcorea. Muistattehan hänet? No, kuten tiedät, minulla ei ole sukua.
rakkaisia. Ja tietysti tahdon, että rakkaista kissoistani pidetään aina hyvää huolta. Eikä kukaan pysty siihen paremmin kuin uskollinen palvelijani Edgar. Voi voi ei, George, vaan kissoilleni. Niin, George. Tahdon kissojeni perivän kaiken ensin. Ja kun heistä joskus aika jättää, siirtyy kaikki Edgarille. Voi miten kaunista maaseutua, Abigail. Aivan kuin rakkaassa Englannissamme. Abigail, meillä on luonnostaan lättäjalat. Tekee sen väärin ihan kokonaan. Sir, sir, teidän onneksenne me satuimme paikalle. Ette ikinä opi uimaan, kun roikutte tuosta oksasta. Snip, snip, ja nyt se loppuu. Asti. Älkää huolehtiko tyylistä, se hioutuu myöhemmin. Ette ihan? Joko te olette, tai ette. Se on skandaali. Ihan uskomaton huikente. Silmätkin katsovat kieroon. Valdo, setä, olet käyttänyt nautintoaineita. Olet aivan mahdoton. Parasta laittaa Valdo setä sänkyyn. Eipä kestä, nuori herra. Olen ollut huolissani sinusta. Näetkö heistä jälkeäkään? Vauhtia, Rockford. Hyppää pyörään ja muista olla varovainen. Kaikki tahto, kaikki pyytä, kaikki tahto, joka katti hän. Niin todellakin on. Amelia, jos vielä kävelemme, niin saan lättäjalat. Hei, katsoan tuonne. Jestas, kissa, joka opettelee uimaan. Vaan, mutta me korjaamme sen. Niin, tulimme auttamaan teitä. Teidän täytyy kerätä itseluottamusta, jotta pärjäisitte omillanne. Pärjäätte mainiosti. Niin, me britit noudatamme etikettiä. Olemme lomalla. Kan. Uimme osan matkaa. Miehenne on kovin hurmaava. Käytä hyväksi. Itelia, häntä Heikki. Silmätkin katsovat kieroon. Ja lipeänä katso tuota imelää hymyä. Ilmiselvästi elostelija, joka leikkii pikkutyttöjen sydämillä. Tarara pumptie, tarara pumptie, tarara dyrin. Pumptie, tarara pumptie, ups! Oho, en ole yhtä metriä kuin 80-vuotiaana. Tarara pumptie, tarara... Iltä, ilta, Edgar, tarara pumptie. Vauhtia, Edgar, viimeinen ylhäällä on etona. Kolinnuhäkki, höpsistä. Hissit ovat vanhoja varten. Olisi ylimääräisiä jalkoja, Edgar. Naura. Ei hätää, Edgar. Vauhdilla ylöspäin. Pysytkö vielä matkassa, Edgar? Oikein hyvä, oikein hyvä. Vaan jatketaanpa testamentia. Oikein hyvä, pois yksi hovimestari. Totta kai, mitä enemmän sen hauskempaa. Adelaide, kuule musiikkia. Kuulostaa svengaavalta hottikatilta. Mikä yhdistys? Lafayette. Hei, Lafayette. Kuule, vyörät lähestyvät. Olehan paini. Moottoripyörä, kaksi sylinteriä, ketjuveto, nariseva pyörä, edessä luulisin. Sinä isket sen pyöriin ja minä isken sen istumaosaan. Olen korkea-arvoisempi siksi. Älä louskota leukoja, vaan julista hyökkäys. Tuo ruokakutsu. Sinut voidaan korvata, kuules. Hetkinen, olen johtaja. Minä sanon, kun mennään. Ja nyt mennään. Hyökkäykseen! On jo pohjassa! Kavajet, kuuntele! Ja narisevat kengät. Olehan vaiti. No niin. Oxford-kengät. Koko 43. Reikä vasemmassa pohjassa, luulisin. Minä olen johtaja. Minä sanon, mikä se oli. Ja se oli heinäsirkka. Bueno, será, paisano. Lähdetä nuolaisi. Ei ollut tarkoitus käydä käsiksi. Tervetuloa väliin. Jatka pakinasi.
Pommeli. On hauska joskus opera ja klassinen. No, kuinka se nimi kuuluu? Pommeli. Tässähän mä. Voinapuolella me jaakat jo 6 rengasta, 4 autoa, polkupyörä ja mopo. Miksi sinä aina nappaat sen pehmeämmän palan? Meni läskiksi vai? No sitten hyökätään. Juukra Napoleon, sehän on vaan pieni hepukat. Ei niillä kenkiä oo. Minkä väriset? Sano vieläkin, se oli hepukat. Nähdäänpä aamulla, Napoleon. Eipä mitään. Rapsuta niin lujaa kuin voi. Lämmintä ja mukavaa. Joo, mua syytetään vaan kaikesta. Ja missä se mun ihana korji? Hei, Napoleon. Ne on ne kengät taas. Napoleon, mä oon kanan lihalla. Joo, siellä on kier, Napoleon. Ei sitä aina voi voittaa. Au, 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 uhuu. En mä ainakaan. Sapriste! Tyhmä katti! Aivot on mielipuoli! Sapriste! Sapriste! Valta! Nyöväri! Se grät! Tuosta saa! Tuosta!